still we go there and... Matkalaukut hukassa, aivan hirveä kaos. Valittajien määrä tuossa. Vähän naurattaa vielä, mutta ei varmaan kohta enää. Hello. Namaste. Your name? My name is Hogendra. What is my name? What is my name? Yeah, baby! Love it! Karri, missä me olemme? Metkö? Me olemaan Nepalissa. Miksi se piti tänne asti lähteä vesien päälle? On tämä linnunmaitoliike täällä. Linnunmaito? Joo, lämmä. Joo. Lämmä. On tuo vesi on lämmä ja sitten on tuo tunturi tuossa taustalla. Tunturi? Joo, sana vaan sama. Joo. Miten menee, Marko? Aika hyvin. Onko kuuma? Kyllä on aika helmi. Ihan aito helmi tai tosi laatu vei. Kuin kuuma? Hikinen retkikunta. Mikä? Hikinen? Hikinen. I don't know if I'm scared of dying, but I'm scared of living too fast. Regret, remorse, no, I've gotta go. There's no starting over, no new beginnings. Time raises on. Just gotta keep on keeping on. Karri. Joo. Mihin me nyt mennään? Törmäne. Met mihinkään menemään. Paljonko kello? Suomessa se on 2. Siis yöllä. Aamu. Yö. Aikainen. Turhan. Sattuu.
Mikä meininki Saara? Loistava. Hyvä. Lähettiin 1700 ja toi kylä on itsessään 900 metrissä. Tulee semmonen 800 verttiä tänään alaspäin. Askelutaan fillarilla tonne yhdelle joelle ja joolta lähdetään sitten kumilautoilla alaspäin. Ja aika siisti on. Hyvä meininki. Seuraavaksi mennään pitkin alas. Jonnekin lähelle Pokharaa. Nelosluokan koskee koko matka. Yes. Jeff, can you walk me through what just happened on the river? We had a big day on the mighty Upper Seti. Why How many kayak swims do we have? 6? Yeah. 7? Something like that, yeah. Even those of us in the raft, we got stuck on a rock. She was about to jump in and push the boat out, but we had to stop her. And we win. Yeah, and then somehow we made it here and we had a good lunch. Yeah. So Yeah. can't complain. Very nice. Se on hyvä meininki, Antti. Mahdoton hyvää meininki. Voidaan poetuttaa Taiwanissa. Keskellä pitkällä kotolta. Keskellä paikalliskulttuuria. Joo, vähän eri meininki kuin Muoniossa. Se on paras. Ei oo mitään tietoa missä ollaan ja kuinka pitkällä. Ja oikeastaan tietoa mihin ollaan menossa. Ei ole mitään joudutaan vasta syömiin. Hyvä. Kulttuuria. Matkailua vartaan. Home is 5,757 kilometers that way. Start walking. Noin. Go home. Tulee menemään menemään. Meillä sai just uudet sandaalit. Joku oli unohtanut tänne sleporeensa.
Nämä ovat paikalliset reinot, eli Rainot. Rainot. Kyllä. Rainot tuli täältä näin mukaan. Reino kesäkengät saatiin tästä näin. Tää laskun perässä. Kyllä. Meitä oli koko kylästä täällä vastassa. Aletaan purkaa tavaroita ja saadaan tavarat alas, niin lähtään mahtavalle Karnaliolle. Näyttää aika vauhdikkaalta, aika mukavalta. Melko kapeaa ja miten se nyt sanois, pelottavaa tietä tultiin. 3,5 tonnissa käytiin kääntymässä, lähdettiin siitä sitten laskeutumaan. Pitkä matka ollut tänne, tosi pitkä. Nyt alkaa lystin pitkä. Pari päivää tullut istuttua bussissa, pari todella pitkää päivää. Toreita kasviksia. Banana! Majoitukset. Tiskataan siinä. Hienosti. Tavarat pidetään pois hiekalta. Toinen melontapäivä on ohitte. Aika makea päivä. Alkoi semmosilla kivoilla 3. luokan plus 3 luokan koskilla. Heitteli aika reilusti porukkaa tuolla parissa aikaisessa koskessa. Muutama lauttameloja kävi uimassa ja muutama kajakki kävi ympäri. Ei mitään kummallista. Muutama uimari. Airot maahan. Kaivetaan hyvät kuopat niille. Heittoköysi verkoksi. Ja voilà. Rantahauska on valmis. Muutama paikallinen körköttää aurinkoa. Seeing the beach ball, it's round like the sun. Last time I saw it, I think it was that way. Kuulemma mä yleensä näillä reissuilla ainoastaan paikalliset saa kalaa. Antti yrittää todistaa nyt tämän myytin. Rankkaa vittuilla on paikalliset, että pakko alkaa tulemaan sitä kalaa. Hei, fisherman, hei! You got fish tonight, hei! Nyt ei auta. Eli paikallisten rantaa tuolla, missä heitetään hyvin perinteisillä menetelmillä pelkkä siimaa ja pidetään nyrkissä. Ehkä edetään jonkun puuvaraa tuonne roikkumaan kohoja. Antti heittelee sentään Turkista hankitulla Okuman kelalla. Ja Pojat on ihan turkkilainen. Oi! Very good quality, very nice. good quality. No, mutta kun meloilla pystyy harjakatto. Naiset pääs just uimasta. Sano mitä tulikärpäsen sisällä on. Tulikärpäsen sisällä on? Mietitään onko sille dynamo ja levi. Mikä tuottaa se valomäärä? Musta tämmösiä asioita joudutaan ratkaisemaan täällä päivittäistasolla. 3. melontapäivän aamu alkoi aika semmosena usvaisena. Ääret näkyi tosi kirkkaasti. Ja salamoi oikeastaan koko yön. Vettä ei tullut ja meillä oli ihan tähdet esillä. Jostain tuolta vuorien takaa, tuolta selän takaa, sieltä näkyi salamointia koko yön. Vesi on tänään muuttunut vähän ruskeammaksi. Meillä oli ihan kirkasta vettä. Eli ilmeisesti on satanut jossain tuolla yläjuoksulla. Tänään hauskan pitäisi alkaa sitten kunnolla. Selkeästi aistittavissa pientä tämmöistä jännitystä leirissä. Kaikilla rupeaa olemaan vähän semmonen jännä meininki. Soutilla. Vähän,
3. päivä, eka kosket. Tästä lähtee. Okei. Ollaan Karnalilla aika syvällä Aasiassa, keskellä ei mitään ja yhdellä ryhmästä on syntymäpäivät. Joten kundit on keksinyt jotain vähän erikoisempaa syntymäpäiville. So Mark, what are we making here? We're making a mess of the cooler and we're making ice cream. Ice cream! How can you make ice cream in these hot conditions? Oh, you see my friend. Huonomakaralla. Tämmönen prosessi se pistetään tuonne. Antti, mitä meillä valmistuu? Meillä tulee synttärillä banaani aapolle. Löysimme melan kappaleen tuolta huuhtoutuneella tuolla tulvarannalle, että kun aapo tuosta vanhenee, niin sillä muut pelaa enää pysy kädessä. And the UFO gets spin around. The UFO now has its ingredients and now we're just letting pure physics work for the next 10 minutes. So, we made ice cream, but it's actually turned into a mousse because we didn't have enough ice, but it's still going to go very nice. So the guys just made us a birthday cake. Is that possible? Possible. Nepal? Possible. Anything possible. You're getting really old now, so you also need a pedal like this. So, here's a memorial from the trip for you. With nobody who's here. This is awesome. Yay! 37 at one time. Antti! Haloo. 15 minuutin päästä aamupala. Hienot homma. Missä me ollaan? Jossain Aasiassa. On kyllä aika aavia. Oh, laimeet. Voi vittu. Keitti teetä. That is the biggest rabbit that you've ever paddled. Niin se eilen sanoi. Ei kat siinä. Aivan oman laimea kahvia. Kahvia koneeseen. 4. päivä. Ensimmäiset kosket.
Paikalliset kutsuu tätä Jailhouse-nimiseksi paikaksi. En tiedä saako kameralla mittasuhteita, mutta tuohon menee 2 bussia rinnakkain. No ihan pieni kieli tulee tuosta vierestä, mistä pääsee venheellä. Tuonne ei mitään asiaa. Ei mitään asiaa. Äsken tultiin pari hyvää koskea, siinä kun oli jäätäviä aaltoja. Nyt yhdessä aallossa lautta meni ihan pystysuoraan alas. Käytiin näin aallohuipulla. Olisi ollut hyvin lähellä, ettei kipata. Läpitte vaan. Ja nyt pitäisi mennä tuonne. Hyvä meininki. Aivan järjettömän hyvä meininki. Pretty big, man. It'll eat you alive. Woo! Makes it look easy. Shit! Down! Struggling. What? So that's how it's done. Let's just copy that. Yeah, we'll just do that with a raft. That'll be sweet. Lähdetään Jumalan taloon. Porukalla kuin ei vaan suuta. Aika rajusti. Hermostunutta laulua. Remember what I said. When you get go, give me everything you've got, okay? Now go! Keep going! Left back! Stop! Forward hard for the fuckers! Aika raaka oli. Osuttiin just tasan sille linjalle, mihinkä piti. Vene turvassa, miehistö turvassa. Miehistö kattoo kivillä, kun kajakiporukka tulee vielä alas. Pikkunen adrenaliini pläjäys oli siinä. Jumalan talo selvitetty. Miehistö kunnossa. Yes! Olli, mikäs operaatio nyt on meneillä? Kun on tarpeeksi lämmin, niin pitää vähän päästä saunaan. Saunaa? Juu. Elikkä tässä meillä on tämä tulipesä tulossa pikkuhiljaa vuoraamaan sitä tällä paikallisella mudalla. En paljon poika ymmärtänyt sanaa sauna, mutta eiköhän tämän päivän jälkeen ymmärrä. On suomalaisia. Se on Mitä ne touhuu? Se on siellä sielussa se sauna. Idea. Me lämmitämme kiuasta! Kiuasta! Saunamajuri! Saunamajuri! What the hell is it? It's a fire pit! Fire pit. Perfect. Sauna Majora? Majuri! Majore. Saunamajuri! Sauna Majore. Seitsemäs velontapäivä starttaa. Ollaan menossa purkamaan Fingeneering mestariteosta. Oli aivan huippulöylyt. Kuutamo uinti, tähti taivaan alla. Meillä oli pikku kokko tässä.
tuolta liepeen alta. Mitään muuta kuin suoraan veteen. Tähtitaivas, jenkit ja nepalilaiset, kaikki oli ihan haavi. Siisti homma. Tämähän on ihan superhienoa. Me luultiin, että me ollaan tulossa vaan johonkin kuumaan huoneeseen ja istutaan täällä ringissä, mutta olivat aika tohkeissaan. Voidaan esitellä vähän meidän mestariteosta. Harja Kattonen, 4 seinän saunarakennus. Täällä istuttiin niinku intiaanit rauhanpiipun ympärillä, niin istuttiin kivikasan ympärillä. Meillä on penkit, 200 kiloa kiviä kynttilän valossa. Jos halus kuumempaa, niin nousi seisomaan ylös ja oli kuumemmassa, mutta oli aivan huippulöylyt. Ja suoraan veteen. Mitä Olli sanoo? Mahti homma. Aivan superhienoa. 8. ja viimeinen melontapäivä starttaamassa. Pitkä matka tultu. Tänään oli sitten aikainen herätys. Tultiin tämmöiselle saarelle eilen. Ja vähän tämmönen vedenjakaja tässä. Saavuttiin tänne paljon kalastajia, paljon lapsia. Todettiin, että meidän pitää lähteä täältä aikaisin aamulla pois, muuten voidaan saada vähän liikaa seuraa ja muutenkin vähän varoituutta paikallisten kanssa saa pitää vähän kiinni kaikista pikkutavaroista ja arvotavaroista, niin päätettiin, että otetaan aikaisempi herätys ja lähdetään aikaisemmin pois. Niin ollaan aikaisemmin bussilla ja alkaa aikaisemmin kotimatkasta Pokkaraan. Tosiaan, viimeinen päivä melontaa. Kukaan ei oikein tiedä, kuinka pitkä matka tonne nyt sitten on. Puolikas päivä, ei paljon ole. Mutta jonkun verran kuitenkin. Pitkä reissu on ollut. Mahtava kokemus. No niin. Jokiretkeltä palattu takaisin Pokharaan. Suoritettu huolellinen palautuminen. Käyty amerikkalaisessa parrana, jossa hyvin pelottava kokemus. Uusi, mutta hyvin pelottava kokemus. Iso intialainen mies terääveitsi kaulalla tekemässä taikoja. Ja eikä se nyt jäänyt pelkkää parraa jo, että siinähän oli sitten intialainen päähieronta ja siinä tehtiin uutta hiustyyliä. Ja no, kaveri kokeili siinä hartioita, niin siinä alkoi sitten pieni hartien hieronta, mikä jatkui yläselkään ja lapoihin. Ja kohta oltiin jo selän puolen kaverin ojas käsiä vasten ja antoi jonkun näköistä sijaitsuhierontaa siinä. Ja sinänsä ihan mukava kyllä tämmöiselle huolelliseen kuosittumiseen ja pitkän jokiretken jälkeen. Että eilen tultiin joelta ja on 10 päivää oltiin yhteensä retkellä ja 8 päivää oltiin vedessä. Lähettiin noin 1500 metristä merenpinnan yläpuolelta, tultiin alaspäin noin 1200 metriä parin 100 kilometrin aikana. Ja pari viimeistä päivää oli aika semmoista lilluskelua vaan jokea alaspäin. Jotain muutamia ykkös-kakkosluokan koskia, muutamia vaahtopäitä, ei mitään kummallista. Ja toka viimeisenä päivänä, 7. melontapäivänä, niin tultiin 46 kilometriä jokea alaspäin. Ja se oli aika pitkä päivä. Melottiin keskipäivän auringon alla ja rupesi huomaamaan jo, että retkikunnalla rupesi vähän tuntumaan koko jokiretki. Nyt on palauduttu Pokharaan ja tässä odotellaan vähän, että meillä on tämmönen nepalaisten vuoden suuri juhla on nyt alkamassa, tai itse asiassa on eilen ja tänään ollut päällä. Ja meillä on vähän ongelmia kyytien kanssa. Mutta nyt meillä ollaan varattu yksityisbussi, mikä lähtee meitä viemään tuossa 3 tunnin päästä Kathmanduuhun. Ei oikein tiedä mitä odottaa, onko siellä mitään liikkeitä auki tuolla matkan varrella, saadaanko banaania ostettua, kuinka nopea se reissu on. No, pikku hiase on kuitenkin meidän isolle porukalle varattu. Lähdetään siirtymään kohti Kathmanduuta. Istuminen jatkuu. Justiinsa istuttiin 17 tuntia bussissa joen alaosasta läheltä Intian rajaa niin takaisin tänne Pokharaan. Ja tosiaan huolellinen kuosittuminen piti suorittaa, koska melko jäykkänä oli koko ihminen ja muutenkin vähän rähjääntynyt reissussa. Ja nyt kehtaa taas lähteä ihmisten ilmoille. Ja no, tultiin takaisin tänne Pokharaan ja siinä takana Peva Lake, jonka
ohi näkee sitten tuonne noin osan Annapurnan vuoristoa ja siellä näkyy jopa Annapurna 1 ja Himalajan massiivia näkyy tuolla taustalla. Mahtavat 10 päivää joella, Pokhara, mahtava upea paikka, ystävällisiä ihmisiä, huippuhyvää ruokaa. Meillä on ollut hyvä porukka, 20 ihmistä lähtenyt yhteensä joelle, olisiko 4-5 eri kansallisuutta, taisi olla 4 eri kansallisuutta ja tosi hyvin porukka toiminut yhteen. Aivan huippureissu ollut. Joelle mahtui paljon tapahtumia, jotka tuutte näkemään sitten, tai näitte varmaan tuossa äskettäin videolla. Aivan mahtavaa ollut. Voin suositella Nepalia kaikille. Bensakriisi aiheuttanut hieman ongelmia meille koko matkan aikana. Nytkin vähän mietitään, että minkälaiset jonot tuolla on. Ja tosiaan tää bussihomma sen takia, että on varattu tämä oma bussi, niin yleiset bussiyhtiöt ei kulje, koska ei ole bensaa. Ja tietenkin sitten kun on vielä tämä juhlapyhä meneillään, niin vähän hankalaa tää liikkuminen. Ja nyt tietenkin kun lähdetään sinne Kathmanduuhun, niin sielläkin meillä on pikkusen ongelmia, että lentokoneessa on jo polttoainetta, niin joudutaan tehdä välipysähdys Intiaa, mikä ei todellakaan ollut suunnitelmissa. Eli odottavissa on, että kaikki laukut hävii. Intiassa pysähdytään, tankataan, lähdetään siitä sitten jatkamaan kohti Eurooppaa. Tällä se reissu rupeaa vetelemään viimeisiä. Ruvetaan siirtyä vähän, niin kuin ajatukset rupeaa siirtyä jo kotipuoleen ja työelämään. Ja mukava lähteä perheen pariin ja mukava lähteä kertoa näitä tarinoita sitten kaikille suomalaisille, että kuinka siistiä täällä on ollut. Hyvää ruokaa, ystävällisiä ihmisiä, mahtavaa kulttuuria. Kiva nähdä ennen kuin lähti reissuun, että minkälainen tää nyt on katastrofin jälkeen ja raunioiden jälkeen. Ja hyvin tää maa toimii. Ihmisillä pysyy moraali korkealla ja vaikka heillä on tosi vähän, niin moni voi silti olla paljon onnellisempi kuin moni meistä, jolla on paljon meillä länkkäreillä. Ystävällisiä ihmisiä, hyvä maa. Toivotan kaikki tervetulleeksi ja suosittelen ehdottomasti. Nepali.